Morjesta, NR26 eka HUT-rangaistusruletti. Yleensä tää on aina tiistaisin lives kello 3, mutta nyt poikkeuksellisesti perjantaina kello 3. Tässä on mun jengi. Paljon muutoksia tapahtunut tänään joukkueeseen ja tänään on myös virallinen NR26 julkistuspäivä. Iso päivä. Kävin just hakee ennakkotilaamani NRin, sain 25 € takas siitä. Oho, kiitos Bossman 6 eurosta. Mä en ihan ymmärrä. Kävin just hakee ennakkotilaamani NRin. Sain 25 € takas. Hetkinen. No mutta ainakin sulla on NR, se on hauska kuulla. Mutta tänään tosiaan rangaistusruletti. Jos ette tiedä mitä rangaistusruletti meinaa, niin näin tää toimii tänä vuonna nyt liveissä. Tosiaan niin kuin sanoin, kerran viikossa. Eli mä pelaan 4 peliä jokaisessa rangaistusruletti livessä ja jos mä häviän pelinkin, niin sit arvotaan joku näistä rangaistuksista mulle. Alright? Eli 3 rangaistusta pysyy joka viikko. Pelaajan pikamyynti, giveaway, joka on tänään NR26 giveaway, koska NR26 julkaisupäivä. Ja sitten Tabasco-shotti. Ja sitten teidän pitää, tässä on nyt rangaistukset tähän ekaan rangaistusrulettiin, mutta nyt sitten loppuviikoista tai niin kuin jatkossa, teidän pitää ehdottaa mulle kommentteihin erilaisia rangaistuksia. Mä ajattelin, että toi yksi rangaistus voisi olla semmoinen vaihtuva rangaistus, mitä me voidaan sitten käyttää. Ja lisäksi tämä striimi sisältää maksettua mainontaa. Myöhemmin tulee vähän mainoksia tässä livessä ja niin kuin teillä on jo tuttua, tuossa Facecamin vieressä pyörii logoluuppi, siinä on mun kanavan yhteistyökumppanit. Mutta tosiaan, paljon tapahtumia tapahtunut joukkueeseen, paljon muutoksia siis. Viimeksi tuli sen verran donateja, mä lupasin, että mä vaan pakkoja, ja sieltähän napsuu. Mä sain William Nylanderi, mä sain vaikka ketä. Mä kävin myymässä kaikki semmoiset arvokkaat pelaajat mun kokoelmasta ja tein tämmöisen joukkueen. Ja tää nyt on niin kuin mun mielestä ihan käsittämätön jengi tähän vaiheeseen. Iso seteli. Paljon kerks saada ennakkoon pelitunteja tuon viikon edun takia. Kiitos, hävisin juuri 5 eurosta. Paljon mä kerkäsin saada ennakkoon pelitunteja. No mä oon pelannut kaikki mun pelit striimissä. Eli se, mitä mä oon nyt livetellyt 3 hutti-striimiä. Et tällä viikolla tää nyt on aika kerta, kun pelaa huttia, mutta jonkun verran. Ja tiimissä nyt varsinkin on tullut vaikka mitä. Tevo on uusi, mä en edes muista mitä kaikki on uusi. Roenik on uusi, Bondra on uusi. Ja niin kuin tiedätte, tänä vuonna on tää ketjukokonaisuus plus-systeemi. Niin mä nimenomaan rakensin mun joukkueen silleen, että mulla on 3 näitä ketjuboosteja. Eli Anaheim-kentällä saa tällä seasonilla plus 3 kemian, Suomi plus 2 Chicago saa 2 kokonaisuuskemian plussaa, ja sitten. Mulla on joka kentällä siis plus kokonaisuus. Sitten on St. Louis, Florida, Ottava plus 1 kokonaisuuskenttä, ja sitten on Kanada, Ruotsi, Washington plus 1. Ja mun pakistotkin on plus 2, ja sitten plus 5 KP-pistet. Mulla on siis ihan uskomaton joukkue. Mutta eikä tässä, mennään suoraan asiaan. Tosiaan rangaistusruletti liveissä aina 4 peliä, joten mennään pelaamaan. Ja yksi juttu mun piti itse asiassa katsoa nyt, kun liigakausi on alkanut. Tänäänkin Espoo pelaa HIFKiä vastaan kello 19.30. Can't wait. No Espoon paidat mä haluaisin kyllä mun huttijengille. Katsotaan. Ei oo ikinä näitä liigajoukkueita, varsinkaan Espoon paitoja myynnissä. On täällä jotain muita kyllä. En mä kyllä mitään muuta jengiä. Kyllä mä venaan, että ne Espoon paidat tulee markettiin. En mä voi pelaa millään hifkipaidoilla. Noniin, mutta sit mennään ajat pelaamaan. Eli mä oon kullassa. Jos ette tiennyt, tänään siis peli julkaistaan nyt niinku virallisesti, mähän sanoin sen jo. Mutta nämä rankit alkaa sit alusta tänään kello 7, tai siis resettaa nämä kokonaan. Eli kaikki sit alkaa taas pronssista. Eli jos te olette heti pelaamassa silloin, kun tää peli tulee esimerkiksi, niin mä vähän varoisin, että siellä saattaa kaikki hikoilijat olla siis samaan aikaan pelaamassa, nostaa sitä rankkia. Joten varsinkin jos olette vähän ehkä niinku, no ootte huonompia pelaajia, ootte pelannut vähemmän, ei onlineissa niin paljon tatsia, niin suosittelen aloittamaan noi pelit vähän myöhemmin sitten. No ketjukemiat saattaa kyllä muuttua tänään 7 illalla. No se olisi kyllä tosi ikävä. Kuvitelkaa nyt, mä oon rakentanut mun jengin ihan täysin ketjukemioiden varaa ja sitten ne menis uudestaan. Mutta ei noin nyt voi viikkoa pysyä niinku. Ei toi voi nyt olla vaan viikkoa toi eka season. Tai no ekat kemiat. Ei voi olla. Se olisi niin paskanen pelaajille ilman mitään niinku uudistusta. Tai ilman mitään ilmoitusta. Tai noille, jotka on ostanut ton Deluxen. Siis mullahan menis puolet mun joukkojen arvosta siinä. Jos ne kemiat menis. Koska tässä pelissä, esim. Teivo Teräväinen. Mä maksoin Teivo Teräväisestä, oliko 65 000. 82 overall. Tuon Chicago Plus kemian kanssa.
Koska siis pelaajat, jolle sä saat noita pluskemioita, niin maksaa tällä hetkellä ihan käsittämättömästi. Veeti Virtanen vastasi ensimmäiseksi. Niin, eiköhän noi pysy tän seasonin kemiat. Niin mäkin luulen just näin. Luulis. Jyppi kyllä aloitti liigakauden hyvin. Espoo otti turpaa. Oli kyllä Espoolta niinku aivan katastrofaalinen kauden aloitus siis liigassa. Siis ihan farssi. En muista montaa huonompaa peliä kuin viime kaudelta. Riippinen pelasti pisteen. Mutta tänään Hifkist sit vieras kaukalossa. En oo menossa paikalle, mä menen huomenna kotiavaukseen. Mitä heillä? Hei! Ei vitsi kun mä oon pelannut sitä franchisea. Hei! Noniin. Pelataanko näin muuten katkoon asti? Herran jestas. Vitsi jos mä teen maalin näin, niin mä oon kova äijä. No niin justiin. Ei voi olla. Kiva nyt hävitä niinku rangaistusrulletti ja laittaa joku pelaaja pikamyyntiin nyt tän takia. Ei herran jumalaa. Eihän mä tiedä mihin mä liikun täällä. No niin. Siis ihan fars. Nylander. Ekaa kertaa joukkueessa uudistettu ykkönen. Thornton. Tää on ihan katastrofi. Thornton. Ei. Kyllä mä nyt jotenkin osaan näin pelaa, mutta tää on vaikeet. Pondra. Toi Pondra oli erittäin mielenkiintoinen kortti. Siis äijät, sillä oli 79 kiihtyvyys, mutta 92 nopeus tai jotain tämmöstä outoa. Mä en niinku käsittänyt sitä korttia. Ihan super. Se oli aika halpa. Ja Wheelsillä vielä. Mut sillä oli yli 10 nopeus enemmän kuin toi. Kato, mä pelaan aika hyvin. Tonne noin. Nylander. Iso seteli. Iso seteli tulee saman tien. Kato, hirveä mylly päällä. Mä en tiedä, mitä mun pitäisi sitä maalita kuvakulma. Paljon tulosveikkauksessa illan HIFK Kiekko Espoo. Espoo ottaa se voiton tänään, mutta paljon pitää kyllä parantaa sitä ekasta pelistä. Pondra! Espoo voittaa 3-2 tänään. Ja, siis mä oon ihan uskomaton tällä kameralla. Pitäisikö mä aina pelaa tällä? Kattokaa nyt. Oh my god, Kölsik. Mä haluun kyllä sen erätauon, että mä oon pelannut jo 10 tällä. Noniin. Kato kun kaveri tekee ekan maali. 0-0 vedot ekaa 10. Onpa käsittämätön jännitysnäytelmä. Teuvo Terä, Chicago-kenttäkin. Ja sit voiks mä vaihtaa tän kameran pois? Iso seteli. Teuvo, lätty sinne, kato! Ei kyllä haittais pitkä yhtä. Showtime Rimpinen pitäisi olla 99 tässä pelissä. Joo. Sen perusteella, mitä Showtime näytti Lahessa, niin pitäisi olla. Mä en oikeasti osaa pelata kameralla. Nyt oikeesti, hei, nyt tää erätauko. 5 minuuttia enää erää jäljellä. Tää on ihme, jos me selvitään tohon erätauolla. Pitäisikö heittää kiekko yli vaan? Vois kyllä heittää. Tää on itse asiassa 0-0 vielä. Kyllä me taistellaan tää. Tohon alakulma. Nyt pidä se kiekko. Vitsi. 3 minuuttia erää jäljellä. Ei laittaa takis, noin. Ja mun olisi pitänyt heittää se kiekko yli sen kaukalon, vitsi. Kun mä tiesin tän. Iso seteli. Kiitos hävisi juuri 2 eurosta. Ja kiitos Avefin 2 eurosta 50 Selvennys, ennakkotilaushinta oli 75 euroa, hinta oli nyt muuttunut 50 euroa, niin siitä sain ne rahat takas. Okei, noniin. Noniin, make sense, yes. Joo, kaupoista saa 50. 50 ostettua aika monesta varmaan sen digitaalisen. Kakku tämmönen iso seteli. Klassinen. Espoo voittaa 5-3. Toivottavasti. Kiitos Viskaa 2 eurosta 50 sentistä. Tai anteeksi, 2 eurosta suoraan. No niin, nyt pitää saada pelitasoihin taas näin. Saatiin toi kuvakulma. Kuvakulma VG, niin nyt pitäisi olla hommat paremmin. Vai onko sittenkään? Kölsik. Mut meillä on ihan uskomaton kässari. Toi Kölsik on ihan sairas. Siis toi on ihan sairas toi Kölsik. Ei oo mitään back openingeja tänään. Ja tänään äijät mikään lahjoitus ei mene pakkoihin. Siis mun jengi on ihan liian hullu nyt tähän vaiheeseen. Mitkä on top 5 liigaveskarit? Rimpinen, sit on tää Kärppiäijä, tää joka oli SS viime vuonna. Rubin, eikö? Sitten Salminen. Ja Pavlatti ja kuka olisi siinä? Unohdaks mä jonkun? Ei vitsi, mä en jotenkin nyt hahmottanut tota aikaa. Mä katsoin vaan Laineen one-timeri. Kato, ottakaa vaan, mulla on uusi sound-efekti, jos Laine pääsee painamaan tuolta. Hei, mut nyt oli farssierä. Tämähän on totaalinen farssi.
Nyt pitää ruveta suorittaa. Pysä. Mihin? Lähin pein. Iso seteli. That's where the fucking problem is. Mikä on Ekin vika-NR, minkä oot hankkinut levynä? Hävisin juuri, kiitos 200 eurosta, kiitos paljon. Mikä on Ekin vika NR, minkä on hankkinut levynä? Oisko ollut NR 18 Xboxille? 19? Ei, 18 oli jo. Ja kiitos AVFin 250 sentistä. En tiedä kiitinkö jo, mutta ikinä ei voi kiittää tarpeen. Mieluummin kiittää kahdesti kuin ei ollenkaan. Noniin, otetaan tosta koira kiitis tonne pihalle. Noniin, sit lähtee. Eräkondi, hei, me ei nyt hävitä tässä mitään. Tiedätkö se rangaistusruletti siellä on, jos ette tuutte nyt vasta liveen, niin jos mä häviän, niin täällä tulee isoja rangaistuksia. Nyt joku näistä on tulossa, et ei häviöitä. Häviöitä ei salli. Noniin. Ai siellä oli Espoon vieraspaita. Okei, mun takia käydä kattoo. Nylander. Thornton. Mihin se kiekko jää? Bondra. Ja takis. Ai vitsi. Ja Mati jäähy, kun Martin syöttää ja laukoo. Farssi. Tuomari, hei. Vittu ei täällä ole sääntöjä. Tää on kuin vapaaottelumatsi, jos saatana tullut. Nyt oli kyllä väärä toi sound-efekti, mutta oli toikin on hyvä. No niin, Blake. Pate Laine. Jos näitte mun shortia eilen, niin tiedätte millainen dominoija toi Laine on. Joukkueen kapteeni. Roenik. Ja Pate! Ei vitsi, se oli Faberi. Pate olisi tehnyt. Sanokaa mun sanona. Pate! Ei! Roenik. Ja Pate! Laine! Ja siellä lepää. Pate! Onpa vaikea peli. Mies paikallaan. Kyllä mä, äijät, kun tänään te saatte seiskalta, jos teillä on se normiversio ennakkotilattu, kun te saatte tää NRi. Tai ylipäätään kun aloitte hutin, niin sit ekas kapteeni choices, niin Patrick Laine. Ette tuu pettyä. Kaveri on ollut mun paras pelaaja, vaikka mulla on ketä miljoona miehiä täällä jengissä. Niin iso häkki. Bondra. Ei vitsi, yritin rystykämmentä. Ja Joe Thornton. Bondra, Thornton ja Nylander. Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sebokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Loistavaa, Thornton, loistavaa. Ei tuu sitä häviöä. Tää on hauska nää rangaistusruletilivet, kun suuri osa varmaan toivoo, että mä häviän näitä pelejä. Näitä rangaistuksia. Come on. Granlund. Mikke. Carson. Etukulma. Mutta joo, tosiaan mä sanon vielä, että joka viikko on noin 3 default-rangaistusta, Tabasco, joku giveaway aina, eri giveaway ja sitten toi pelaajan pikamyynti. Mutta mä tarviin joka viikolla sitä aina uuden. Tai jonkun semmosen, jonka mä vaihtelen. Kertokaa mulle kaikkia rangaistuksia, mitä tulisi mieleen. Ne pitää olla semmosia, mitkä voi suorittaa heti tässä livessä. Hyvä saada ideoita sitten seuraaville viikoille, mutta nyt kyllä oli vähän ikävä toi puolustuspää tekeminen nyt, mutta onneksi meillä on veskari. Köysik hoita. Just näin, Chara. Ei hätä. Carson. Mulla on keskusta on tiivis. Batterson. Tatchuk. Kattokaa nyt. Tämmönen Jukka Jalosen leijonat-räppi tässä näin. Tällä voitti olympiakulta. Tää on hyvä. Ja no. Ja Carson. Ja Teemu. Kolmoskentän Teemu nykyään. Mut Teemu ei suorittanut, niin siinä kävi, että ykköskentästä pudottiin. Se ankkakenttä ei ollut ykkösessä tarpeeksi hyvä. Anderson ja ujuttaa sieltä. Mistä meni? On ylimielinen! On niin, ottaako viulu siihen vielä? Ei, toi äijä aivan elukka! Jos tulee 200 euroa donaa, niin olisiko 100 euroa pakkopeli? Vitsi, te haluatte nähdä noit pakkoja. Äijät, mulla ihan uskomaton tiimi on. Siis ihan uskomaton tiimi. Mihin mä tarviin pakkoja? Mulla on varmaan pakko kieltäytyä tosta. Mä oon nyt vastuullinen. Joku järki pitää olla EAlle rahaa antamisessa. Arvostan, että haluatte antaa mulle massia pakkoja ja näin, mutta ei voi joka lives olla, tiedätkö?
Bondra. 90 nopeudella, 70 kiihtyvyydellä. Nylander! Nylander pitää saada herätettyä. Se on ollut heikko. Meidän joukkueen kallein pelaaja niin kuin markettihinnalta. Joka me saatiin pakasta viimeksi. Laine. Sunnuntaina sitten. No katsotaan sit sunnuntaina. Vaikka se joka toinen lives. Laine. Nyt. Malttilainen. Just näin. Keskusta pysy. Ja Teuvo. Teuvo ottaa ja Pate. Onko taas? Onko Patelainen? Onko Patelainen? Onko Patelainen? Hakee sitä kilpeä, mutta ei uppoa. Teuvo Teräväinen. Laine. Pöksyt Laine. Ei pääse. 6 minuuttia. Tää on ollut loistava erä. Nyt vaan keskusta tiiviin. Ei päästä sieltä. Ja noin. Anderson, uusi hankinta joukkueeseen, niin kuin puolet jengistä onkin uusia hankintoja. Loistava puolustus. Rangaistukseen tyttöystävä pelaa yhden pelin. Joo, se on hyvä idea. Onhan tiistaisin vaan sit yleensä töissä, että pitää keksiä sitä. Mutta jos tulee tilanne, että ollaan kämpillä, niin sit voidaan tehdä tommonen. Pistetsekki pelin jälkeen. Joukkojen pisteet. Voin näyttää kyllä. Joo. Ootko tehnyt Bennettin? En oo tehnyt Bennettiä. Joo, ei, mä en kyllä tarvi. Se on ihan totta. Mulla on siis Robert Thomas neloskentäsentteri. Siis miettikää. Ihan käsittämätön. Tätäkin just, ei mulla mitään järkeä käyttää ostaa pakkoja tällä hetkellä. Mulla oli käsittämätön tää jengi. Nylander ja Kilvelle. Ja kyllä se jotenkin sytyttää. Täydellinen olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko, todennäköisesti uudet Sepakon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Se kilahtaa jotenkin kivemmin, tiiäksä, kun sulla on niinku... Sä pääset tommosella oman kylän Toronto-äijällä painaa tosta noin. Willie Styles. Näslund. Jana, Blake. Nylander. Ja jatkuu. Bondra. Ei tunnu kyllä yhtään, että Bondra olisi niin hidas kiihtyvyys, kun se näyttää. Ja Nylander, mikä seivi! Ja Nylander on se uudestaan siellä. Ja käsittämätön seivi. Mites muuten teidän, jotka olette pelannut nyt viikon, niin mitä mieltä te olette tästä pelistä? Ja jos te olette tänään sanonut jo NRin, niin kertokaa vähän mietteitä. Ootteko te vielä millä fiilillä? Mulla on kyllä ihan samat fiilikset kuin viikko sitten. Kyllä mä oon tykännyt tätä peliä pelaa. Siis samantyyppinen kuin 25, mutta pienellä parannuksella just. Nylander. Ei vitsi, ei päässyt. Yksi juttu, mikä mä toivoisin, että olisi parempi, olisi toi syöttäminen. Lättysyötöt on ihan hirveitä ja sit liian usein menee syötöt ihan väärälle ukolle. Mut mä tykkään, että tänä vuonna on helpompi puolustaa. Ja veskarit on parempia. Siis tuntuu, että tänä vuonna pystyy vähän estääkin jengiä, vaikka hyvinkin pelaajia, niin hyökkää suuntaan. Ja Teuvo Teräväinen naatiskelee! Menee maaliin! Omee. Kun en tiedä, tuntuu, että niinku, varsinkin 25-23, niin siis ihan jatkuvasti siis. Kaikki hanatti takikselle ja tuntuu, että oikein ketään pystynyt estämään hyökkää sulta. Joka matsi oli niinku iso maalinen. Mä ainakin tänä vuonna pystynyt nollaan jengiä paljon enemmän. Teuvo. Pate. Totta kai jengikin vaikuttaa. Cornier. Ja laidasta. Ja sieltä ei yhtään mihinkään. Tää on Boston pari +2 kokonaisuuksilla, niin hoita. Ja Lindholm. Ja sinne niin komeet. Teemu Selänne. Laittaa rystyltä. Ei. Forsberg. Hieno Kölsik. Franchise oli kyllä aivan täys katastrofi. EA saisi kyllä vähän hävetä, mitä ne on tehnyt sen franchisen suhteen. Et ei mitään muutoksia, mutta mulla toi eka franchise-jakso, jos katsotte keskiviikkoon, niin pikkasen toi peli jääty välillä. Aika montakin kertaa. Onks muuten eka kertaa neloskenttää Askissa? Reinhardt, Danny Heatley ja Robert Thomas. Mitä pitää ohi tosta? Jos sä Thomas haluut sieltä nelosesta ylöspäin, niin noista pitää kyllä iskeä sitten. Heti taas porukka löytänyt glitchimaalit. Glitchimaalit. Mitkä on ollut glitchimaaleja?
Mä näin jonkun, jengi on sanonut mulle, että tää Datsuk-flippi olisi tosi hyvä. Se nyt on niin vaikea muutenkin, että sitä ei kyllä voi glitchimaaliksi silleen sanoa. Leikki. Ja sain poketettua pois, mutta kimpas vähän ikävästi tuohon keskellä. Ei rooli kelpaa. No ei kyllä Thomasille kelvannut joo. Chicago Blackhawks franchise-legenda NR25, never forget. Teemu Selänne. Teemu Selänne ja Mikko. Ei ihan lähtenyt tuo one-timer. Hei jätkät, heittäkää veikkauksia liigakierrokselle tänään. Ketkä hakee pointsit kotiin? Mä voisin itse asiassa... Sitten kun ollaan nää rulettipelit pelattu, niin oli muuten hieno maali. Heittää jotkut tulosveikkaukset sit. Kärpät. Hakeeks Kärpät ekan voito? Soundboardi Teemu Mäki itke. Se kyllä pitäis olla. Se on kyllä farssi, että joo. Veeti. Ja no, ei pääse Veeti sieltä. Häkis. Ootko Norriksella tänään? En oo Norrikselle menossa tänään. Huomenna mä oon sitten Espoossa paikalla. Mitä mieltä Tappareen joukkueesta? Tappareen jengi on varmaan niinku paperilla liigan paras. Syy miksi se oli mun omassa liigaa ennakossa 5. oli sen takia, että jengi on vaan vaihtunut niin paljon. Ja mä en oo Grönbergistä niin varma coachina. Mut jos siellä kemiat matchaa, niin... Eikä siinä on liigan team to beat tänä vuonna. Pondra. Niin kuin mä sanoin tässä liiga-ennakossa tiistain, mä luulen, jos mun pitäisi tällä hetkellä veikata kuka voittaa, mä sanoisin Kärpät, vaikka niilläkin on tosi paljon vaihtuvuutta, mutta jotenkin on Oulun mafia fiilis ja sit mulla oli runkosarja voittaa Ilves. Ja sitten torontomaiseen tyyliin sulaa playoffeissa niinku aina. GGVT. Noni, 1/4 rulettimatsia pelattu. Ei kun mennään seuraavaan vaan. Hyvä winsti sieltä. Hyvä peli. Tää jengi tuntuu ihan käsittämättömältä. Siis ihan niinku käsittämättömän hyvä joukkue. En niinku tiedä, jos tää seasoni pysyy samanlaisena. Mulla on joka ketjussa jonkunlaista kemiaa. Joko overall-kemiaa tai kykypistekemiaa. Niin en tiedä milloin mä edes muuttaisin tän jengi. Ainoa mikä mua vähän häiritsee tässä jengissä on se, että mulla on niin kuin 2 oikealta ampuvaa pakkia ykkösparissa ja 2 vasemmalta ampuvaa pakkia kakkosparissa. Mä en saa niitä one-timereita siihen. Eli jos mä saisin näihin ne one-timerit jossain vaiheessa, niin se voisi olla. Mutta mua nyt ei niin haittaa, että pakeilla on vaan yhdellä puolella se. Mitä meinaat maistua? Hiifku voittaa Espoo täällä. Älä nyt viittii. Ässät vie HPK. Joo. Näytä taktiikat. Joo. Hei, nyt tän pelin jälkeen muistuttakaa mua. Mä näytän nämä taktiikat. No muutenkin hyvä näyttää nyt taas. Ei ne on nyt muuttunut mihinkään, jos olitte viime liveissä, huttiliveissä, mutta voin näyttää kyllä. Yes, Hanna. Blake. Nylander. Tulee laidasta. Faberi. Pondra. Ja Peter Pondra. What a legend. Tämä on isku! Se ei ole isku vyödalle! Se on isku maaliin! Hyvä start. Kakku tämmönen iso seteli. Mistä vitusta muuten Niemi? Kiitos Joel 2,50 €. Mä en ymmärtänyt kysymystä. Hieno D. Hyvä Roinikki. Ja sit Hana. Sit mä kuulen, että tää toimii. Joo, just näin. Läpiajoissa toi stride-diikki. Selaa TikTokkiin, niin näkee ihmeellisiä asioita. Mutta tänä vuonna täytyy sanoa, että läpiajoista muutenkin noi veskarit, niin ihan pienillä sivuttaisilla vienneillä, niin sä saat noin kyllä aika pihalla. Unohdin teki kattoo ne pisteet. Niin no unohdin noikin. Mut kato tässä, mulla on siis oikeesti
Mä en muista niinku asioita, mitä mä tein 15 minuuttia sitten. Meni vähän överiksi, mutta niinku 3 päivää sitten. Mulla on niinku ihan saakeli huono muisti, että jos te sanotte mulle striimissä jotain, sitten mä sanon, että mä teen sen, niin mulla tosi usein unohtuu se. Se ei oo niinku tahallista millään tavalla. Musta tuntuu, tiiäksä, mä oon sanonut Oonallekin tätä samaa. Tää nyt ei oo mikään, tää on mun oma logiikka nyt. Mähän on lyönyt niinku junnuna päätä aika paljon, niinku ei oo hyvä juttu. Mulla on tikattu pääkoppa pari kertaa ja näin. Ja sitten mulla oli niinku monta vuotta kypärä, kun mä pelasin lätkää maalissa. Niinku tiedätte, kun siihen niinku kilahti, niin mulla soi päässä niinku semmonen pari minuuttia. Ja sit mä luulin, että tää on niinku ihan normaalia näin, mut sit mä niinku jossain vaiheessa hiffasin, että toi ei muuten oo kauhean normaalia. Mä en tiedä, onks mun pääs niinku kaikki ihan kondiksessa. Mä sanon tää niinku puol huumorilla ja puol tosissaan. No joo, pääs on vikaa, mutta kellä meillä ei olisi. Tuntuu kyllä, että läpäris mitä vähemmän veivaat, sitä paremmin menee. Joo, siis on samaa mieltä, että ei tarvii kyllä mitään ihmeellistä. Kyllähän mä tykkään niissä veivailla välillä, mutta ei kyllä periaatteessa tarvii, että nyt muuten eteen, hyvä köysi. Niinku aika simppeleillä muuveilla noi veskarit saa pihalle tässä pelissä, niin kuin mä sanoin. Tää loiskis, mä oon muuten pelannut tätä ajaa vastaan monta kertaa. Tää on tämmönen perus Divarius nykiä ollut mun mielestä melkein niinku monta vuotta jo. Aika hyvin mulla yleensä menee tätä herraa vastaan. Otetaan alas. Blake, Roenikki. Varsinkin nyt uudessa pelissä. Mä oon ollut ihan liekäis tässä 2-6. Mun vuosi. Vitsi kun tänä voi järjestää tässä MM-skabat. Otetaan alas. Just näin, mä oon tässä näin. Granlund. Ei pääse. Ei mene sieltä. Peli vaan. Ja Blake. Heittää Reinhardtille. Tulee päälle. Karassa. Ja miten mä syötän ohi ton? Haloo nyt. Olipa ärsyttävä. No ei mitään. Ykköskenttä. Saadaan nää ankkamiehet ja Reinhardt pois täältä. Wondra. Anderson. Ja onko YV tulossa? Onhan se. Hyvältä näyttää. Hyvä 2-0 johto. YV tähän näin. Fowler nostaa alueelle. Laittaa Nylanderille. Nylander. Seländeelle. Nylander! Vitsi kun mä olisin Nylanderit saanut takas Teemulle, niin olisi ollut muuten ihan sairas häkki. Heatley on nopea, joo. En mene Nordicselle tänään. Sama homma eikin. On ottanut Junnun paljon tälliin hokissa. Välillä pelin jälkeen kauheat päänsärkykohtaukset, ettei saanut kuin pimeässä huoneessa päikkäriä pois. Siis siis mulla nyt ei ole noin paha ollut, mutta mulla on niinku pienemmässä muodossa ollut migreenikohta, tai niinku migreenejä pienempänä. Onneksi noita nyt ei ole enää ollut, että. Mut joo, kyllähän ja lätkä on. Lätkästä tulee osumaan, lätkä on vaarallinen laji sillä. Kuka on keksinyt jääkiekko? Niin kuin sillä, että luistellaan jäällä, laitetaan mailat käteen. Silloin aikoinaan vedettiin ilman mitään kypäriä mitään, niin on ollut kyllä aikamoista meininkiä. Kuvitelkaa varsinkin maalivahteja. Sä oot ollut maalivahti 50-luvulla ja sit sä niinku ilman kypärää oot tuolla. Ei niinku. Siis silleen, eikö jengi on niinku yhtään aatellut mitään, mitä niinku vois käydä tai. Ihan käsittämätöntä. Wondra. Hana. Ja sieltä Danny Heatley. Ihan jäätävä one-timer, mutta oli muuten hyvä save Kähköseltä. Heatley on vielä tuon one-timer-perkki ja kaveri Teemu vedettiin ihan levyiksi. Heatley. Yritin siihen Thorntonille. Faberille ei oo jalkaa, mutta ei oo hätä. Näin, hyvä blokki. Ei pomppis. Aivan loistava erä multa. Hyvä erä. Milloin kemiat vaihtuu? Hyvä kysymys. Mä toivon, että ei tänään, mutta luulisin, että siinä kestää joku kuukausi tai pari, kun tää eka season nyt kestää. Moro Edi, mitä kuuluu? Eikö GVC tänä vuonna? Tuskin. Ei ollut viime vuonnakaan. Silloin sanottiin, että menee paussille, niin en osaa sanoa.
Jep, ja sitten tälleen aikuisiasta tajunnut, että ne on aivotärähdyksiä. Ihmettelen, miksi mä oon ikin viety leikuriin. Ei älä vaan. Niin, se. Sama homma, junnuna migreenejä nyt aikuisena ehkä kerran pariin vuoteen. Niin joo, mulla on siis todella samantyyppistä. Eikä ne suojatkaan kummosia joo. Jep. Mitä mieltä Heljangosta? Tosi mielenkiintoista nähdä, että pystyykö se palaa samalle tasolle, missä oli silloin Tapparas monta vuotta, kun se oli liigan paras veskari. Kyllä silloin vähän näytettävää ton Ruotsin ohireissun jälkeen. In my opinion. Onks Blake hyvä? Tää on mun toinen peli Blaken kanssa, on tähän asti ollut. Millä ränkillä? Onks mä kulta 2 vai kulta 1? Mitä missannut? Hutin rangaistus rulletti. 4 peliä pelataan, jos mä häviin, niin tulee rangaistus. Mä näytin tuossa aikaisemmin striimistä. Ja... Niin, tää on toinen peli. Hyvältä näyttää voittojen suhteen. Nylander. Thornton. Ai kun Pondra oli tulossa sieltä. Saa nää monta rangaistusta joutuu tänä vuonna karsiin, jos mun pelitaso pysyy tällä levelillä. Thornton. Näytän Nylille. Nyli. Willie Styles. Toimiiks vanha-aikaista tänä vuonna? En oo oikein kokeillut. Tai en oo nähnyt vielä maaliikaan tässä pelissä vanha-aikaisia. Jes, hyvä puolustusta. Siis mä rakastan tätä, että tällä mä pystyn puolustamaan tälleen. Tiedätkö, että mä pystyn puolustamaan. Viime vuosina tuntui, että oli ihan sama kuka vastasi, niin aivan hädäs omalla alueella. Joka veto oli maalis, joka botit katkonut mitään, ne oli ihan väärillä poseen. Tuntuu tänä vuonna vähän helpommin. Temmo! Aina. Hei! Pate hei! Nouse ylös sieltä. Vitsi meidän staraa vedellään tolleen. Missä meidän polje sitten? Roenikki. Noin. Roenik. Ja Roenikki. Ei vitsi kun päässyt siihen. Hyvä haku Jeremiltä. Nice. Sitten 3 minuuttia kellossa. Näin. Teemu. Tulee välistä. Ja Teemu! Hetkinen! Teemu Mäki itkee. Nyt saa itkeä, nyt saa huutaa! Siis, mä oon pudottanut Teemun rooliin nyt siitä mun ekoista peleistä. Laittanut 1-3 ja Teemu näyttää, että se haluaa takas sinne ylöspäin. Iso seteli. Rankkuna 50 euroa pakkopening. Marko Häl, kiitos 2 eurosta. Rankkuna 50 euroa back opening. No ei itse asiassa, ei huono idea. Back opening rankkuna vois kyllä olla. Noin, tiivis vaan. Hyvä. Tiivis on. Juuri näin. Ja Heatley. Ja neloskenttä. Thomas Heatley, Reinhardti. Mun uudesta jengistä tää nyt ollut ehkä se huonoin. Tää ei oo vielä kauheasti. Ei oo yhtään maalia tehnyt. Fowleri alakerrassa. Ei pääse Ryan Reeves. Voi voittaa sua Fowlerin luistelukisassa. Joku raja pitää olla. Ja lätty sinne. Ja sieltä. Granlund. Mikke Granlund läpi rystyle vaan. Ja tolpassa. Ja Carson ampuu. Ja 2 tolppaa putkeen. Tää tolppa 26. Tänä vuonna tulee ihan siis sikana noita tolppia, niin kuin mä oon puhunut. Ja Teemu. Oisko Teemu taas? Voiko olla? Ja Kähkönen torjuu. Siis Teemu lentää täällä kentällä tällä hetkellä. Hyvä Teemu, hyvä duuni. 3 minuuttia kellossa, vieläkin johdetaan 3. Ei mitään hätää. Puolustus on tiivis, hyökkäys toimii, tosta noin kentän vaihtoja. Mitä Chara? Hirveellä muuvilla. Otetaanko Zedno. Roenikille. Mikä coast to coasti tää oli? Ja Patehan se siellä. Milloin Be Up Bro? Joka maanantai kello 3. Noniin! Hei, loistava. Hyvää tekemistä. Mitä mieltä Heljangosta? Justhan mä vastasin tähän. Toi on huikea idea. Rangaistuksena joltain modit Vex.
hyrrä pyörimään kaikkien modien nimillä. Modiruletti. Oi. Oli hauska. Eikä. Laina, maailman paras laukaus. Oi vitsi, mun olisi kyllä pitänyt jättää se messi siihen. Modiruletti olisi kyllä. Tuleeko videot tänä vuonna paljon vai pelkästään livetystä? Nämä pääsarjat siis. Hutti Via Pro Franchise-liveissä. Sitten jotain turnauksia voi tulla liveissä, jotain spessutapahtumia liveissä. Kisastudioja ehkä. Varsinkin niinku olympialaiset sitten myöhemmin. Mutta sit videot, siis jotain NR-videoita tulee, mun ne tulee olla samanlaisia kuin oli tossa kesällä. Jotain haastevideoita. Tämmöstä, jos mun tulee jotain vieraita, vaikka semmonen rimpis-tyyppinen video, kun rimpinen tuli vieraaksi. Jotain, tiedätkö tämmösiä. Ja sit puolet mun videoista tulee olemaan vlogeja tänä vuonna. Eli vlogi, missä on sit messissä IRL-lätkää. Esimerkiksi semmonen video tulee nyt ensi viikolla tästä liigakauden alusta ja vähän niinku lätkistä ylipäätään. Että siinä on niinku idea. Suuri osa NR-kontsasta tulee live-muodossa. Sitten mä videot keskityn niinku, tai nämä sarjat. Sitten mä videot keskityn niinku semmosiin yksittäisiin videoihin. Oli muuten hieno maali kaverilta. Haki jalkojen välistä keskelle ja mä vähän huidoin Charal tossa. Ihan tyhjää. Kyllä mä ennen liigakierrosta niin meinasin koristakin katsoa. Ihan uskomatonta, että Suomi on EM-kisoissa semifinaalissa. Leikki. Mitäs tonne? Karssoni. Teemu Selänen. Granlund ei tee. Beapros on muuten pikkasen rankkaa pelata AHL, kun botit oikeasti heittää vain dumppia päätyy. Kuinka helppo siinä Beapros on joutua sinne AHL, kautta vaikea? Pitää suorittaa preseasonille, ettei jos Buffalo Farmiin joutuu, niin sit menee asiat huonosti kyllä Beaprosta, mutta tästä lisää sit vaarantaa. Hyve ja Nylander, come on hei! Vitsi toi Chara on iso mörkö, kattokaa nyt. Eihän mulla on 3 äijää siellä. 3 äijää tarve, että saa kiekon pois. Pondra ja Rystylle. Vitsi, miten mä en saanut? Siis toi Pondra on ihan käsittämätön. Toi maksoi vaan mun mielestä joku 10 tonni. Tosiaan, sillä oli joku 78 kiihtyvyys ja joku 9 jotain nopeus. Jotain tämmöstä. Niin ei huomaa yhtään, että se olisi matala kiihtyvyys. Mä luulen, että sen takia se oli halpa. Siis kaveri on tosi hyvä. Oli sen enemmän kuin 10 tonni, mutta siis kuitenkin tosi halpa. Laine, Teuvo, Chara. Verrattuna vaikka siihen Teuvo Teräväinen maksoi 70 tonnia. No mutta hei, tän takia se Teuvo maksaa 70 tonnia, et ei me niinku turhasta makseta. Hyvä jätkä! Tulee olemaan kyllä vaikea voittaa se Saksa tulee olemaan vaikea. Milloin lisää vieraita videolla? Ei, nyt ei ole mitään sovittu. Katsotaan, jos sais tässä näin. Jossain kohti. Mä teen nyt MTVn kanssa yhteistyötä tässä seuraavat 2-3 kuukautta, niin. Mä tuun itse asiassa 2 pelistä livettää tässä yhteistyön aikana. Niin. Katsotaan, jos niihin liveihin saatais sit vierailuja. Tulee vähän erilaista. Live-liiga-matsista. Oh my god. Niin kuin siis paikan päältä nimenomaan. Teuvo. Ai. Tuukka Rask-videolla olisi kova. No joo, mut se nyt olisi ihan... Mä en tiedä, tiedätkö sä... Siis mä en kauhean monesta asiasta olisi niin hirveän fanboy, mut niinku... Tuukka Rask ja Matthews on kyllä 2. Kimi Räikkönen kanssa. Siinä on niinku joitain semmosia ihmisiä, että mä en tiedä, miten mä toimisin niissä tilanteissa. Ai, mitä mä voin puhua niinku normaalisti? Ei se niinku silleen... Ihmisiähän nekin vaan, ei siinä niinku mitään. Mut se on vaan, kun sä oot kattonut koko elämässä jotain ihmisiä silleen ylöspäin.
Matthews olisi nyt enemmän vaan semmonen siisti juttu, mutta varsinkin niinku Raski ja Räikkönen silleen, että sä oot kattonut niinku 5-vuotiaasta pitäen niitä. Niin. Siinä on semmonen ihan erilainen fiilis, tiiäks? Onko se? Kakku tämmönen iso seteli. Ui juma, liveä liigasta. Kyllä. PS, oot paras. Kiitos Paavo paljon ja kiitos 2 eurosta. Iso kiitos Paavo. Joo, live liigas tosiaan tulossa. Sponsored by MTV Katsomo plus urheilu, mutta tästä tosiaan lisää myöhemmin. Tää tulee tapahtuu ensi kuussa. Mä tuun 2 pelissä olemaan. Paljon tää peli on. Eikä tässä ollut mitään hätää. Tää on nyt mennyt aika höpöttämiseen taas. No niin, no 5-2. Eihän tässä ollut mitään. Jes, 2/4 rangaistusluettopeli pelattu ja hyvää tekemistä. Mutta otetaan pikku mainosbreikki tähän väliin. Mä just puhuin tosta MTVstä. Niin MTVt mainos, MTV Katsomo plus urheilu. Tällä hetkellä on Sport20-koodilla MTV Katsomossa saat urheilutilauksen 8 kuukaudeksi, -20 €. Eli nyt kun liigakausi on alkanut, siellä näkyy muutkin huippu-urheilua, niin käykää ihmeessä tsekkaa. Ja jos teet kiinnostaa tämä tarjous, niin se olisi itsellekin iso kiitos, jos te pystyisitte sitten ton linkin kautta tuolta deskistä hoitaa sen tilauksen sitten. Se on mullekin hyvä juttu. Ja sitten toinen mainos Powerilta, eli mä oon nyt ensi viikon lauantaina 29.10. kello 10-16 Tammiston Powerissa. Alright, siellä pääsette haastamaan NRissä. Siellä on uutustuotteita, kilpailuja, kaiken näköistä. Niin sieltä mut löytää sitten ensi viikon lauantaina. Ja takaisin yläkertaan. Onpas komea kuva näytöllä. Kiitos. Ei totta, nyt ne pisteet. Mä menin vaan heti pelaamaan. Ei voi olla totta. Mistä vitusta muuten Niemi? Mitä? Kakku tämmönen iso seteli. Eihän tossa noin lue. Olle, kiitos 2 eurosta. Rankkuna 50 € pakkopening. Rangaistus ruvettiin, että laitat 50 € hifkin voitolla. Niin just. Iso seteli. Ui juma, liveä liigasta. PS, oot paras. Nyt mun donatet vähän lagaa. Tulee näitä samoja donateja uudestaan. Donatet, hei! Mitä? Hei, nyt tuli joku ammattimies vastaan. Nyt fokus. Fokus. Rangaistu sulettiin, että laitat 50 € hifkin voitolle. Sitten tulee nämä samat nyt. Mitä tapahtuu? Kakku tämmönen What? Pitääkö mulla ottaa alerrit pois? iso seteli. Mitä tää tapahtuu? Nippe, kiitos eurosta. Iso kiitos. Joo, hajos. Jos nyt tulee vielä, niin sit mä otan pois. Ei oo kyllä tommosta käynyt ennen. Mut okei, nyt tuli muuten vastustaja ihan super äkäisesti tuolta noin. Kakku tämmönen iso seteli. Ulkona sataa kai sisällä parempi olla nyt ois. No just näin. Just näin, Ilkka. Just näin. Tai Iikka, anteeksi. Kiitos paljon 200 eurosta. Mä näin Hifki-logon tossa sun profiilissa. Ai. Paljon päättyy matsi tällä. No nyt on kyllä täydellinen penkkiurheilupäivä. Ai, ja blogin kautta. On korista, on vähän liigaa, on NR-julkaisu. Hyvä sade siihen. Sus vai kiddings me? Ei mitään väliä. Ei mitään väliä. Mä oon palkkasoturi, se joka kutsuu mut pelaa niiden joukkueeseen, niin mä oon sen tiimissä. Ei mitään väliä. Teemu. Granlundi. Hei, okei, mut nyt fokus tähän hommaan. Nyt tuli joku ammattimies vastaan ja mä oon täällä ihan helisemässä. Keskeltä, tiivis vaan.
Hieno Teemu. Teemu. Ja rystykäämme rysty. Miten Teemu ei tee? Vitsi vähän. Tämän takia sä et oo Teemu siellä ykkösessä. No niin Teemu. Hommiin nyt. Ja keskeltä yritin pöksystä. Mä en saanut heti tota äijää haltuun. Ärsyttävää. Mä niinku painoin kerran väärää äijää ja mä en saanut tota läpäriä enää kiinni. Persee. Noniin, herätys nyt! Rangaistusruletti kutsuu. Teikki. Faberi. Laine. Pate Laine. Laine. Ai. Vähän nyt oli. No onneksi tässä on Faberi. Et se kyllä Faberista pääse luistelemalla ohi. Se on ihan selkeä. Roenikki. Täällä on aika paljon tilaa tätä äijää vastaan. Laine! Ja miten ei tee Patrick Laine tosta? Hieno. Hyvä puolustus. Sitten ykköskenttä. Thornton. Olisiko Pondralle? Ei. Ja kutia. Ei. Rob Blake hakee ratkaisua hyökkäyssuuntaan. Aika yllättävä. Thornton. Taistele Thornton. Iso. No. Joo. En tiedä, oli vähän hyvä. Iso. Nyt oli ihan törkeä iso manuaaliveska. Ei olisi sallinut kyllä kolmatta tohon enää. Tiivis vaan. Kyllä mä saan tilanteita tässä pelissä luotua. Saadaan vähintään toi 2 maalia tehtyä. Nyt pitää vaan katsoa, ettei omissa ole enempää. Facecam reunus kusee. What? Ei kun, oho, sori. Olin siirtänyt vahingossa. Joo, niin näköjään. Kiitos. En huomannut ollenkaan. Eikä vaan olla haisemaan rulletilta. Hei, älkää nyt. Pitkä peli. Mun eka peli, minkä mä hävisin, tai ainut peli, minkä mä hävinnyt tänä vuonna, mä johin 2 eka erän jälkeen. Nyt on aika tehdä sitten toiseen suuntaan. Mä oon kakku tämmönen iso seteli. No mun isot seteet kannustaa mun voittoon. Hieno. Kiitos paljon, katon kohta. Nyt. Ei vitsi, nyt peliä nyt! Aikeli, et varmasti oo tulossa sieltä. Mä oon kakku tämmönen iso seteli. Hieno. Kakkoserä. Kakkoskenttä. On kakkoseräkin. Ja nyt mä menetän. Kauan mennään tätä liveä. 4 peliä. Onneksi se vetänyt heti. Mitä se duuna? Laine. Kato Donatet ihan kohta. Nyt on hikinen meininki. Laine. Ja sinnekin kun tolpassa. Kamolepante hei nyt. Roenikki. Hieno syöttö keskellä. Ja Charan kautta. Siitä niin. Mylly pyörimään. Just näin. Tää on hyvä. Lindholmille sinne. Lindholm. Taistelee sieltä kulmasta. Itsensä vapaaksi. Patrick Laine. Roenik. Ja mylly pyörii. Juuri näin. Mylly pyörii. Sinne Roenikille. Roenik. Taistelee. Laittaa sinne maalin taakse. Patrick Laine. Roenikille. Roenik. Nyt on vaihto kesken. Chara. Pitäis nyt ratkaisuja saada. Carson ja takatolppa. Vitsi oli hieno. Miten mä otin jäähy? Oh no. En tiedä yhtään mistä sai. Pylkaas, kiitos paljon eurosta. Iso kiitos. Ja Paavo, iso kiitos 6 eurosta. Mut joo, tosiaan 4 peliä mennään ja tää on 3. peli. Sitten kun on 4 peliä pelattu, niin sit jätetään tähän. Missä ränkissä menossa? Siis mä oon kulta 1 tai 2. Mä en oo ihan. Muista mä oon 2. Mä oon kakku tämmönen iso seteli. Tää jäähy oli vähän nyt. Mitä tää äijä tekee? Eki 3 sytyttävintä Iso jääkiekkoilijaa all time. Rempe, kiitos 2 eurosta 50 sentistä. 3 sytyttävimpää jääkiekkoilijaa all time. No siis, tää on aika helppo mulle. Tuukka Rask, Auston Matthews ja Pavel Datsyuk. Se on tosi vahva kolmikko. Jos mä liigaa mietin, niin muistatteko te Ryan Kelleri, numero 25? Silloin
Eikö se ollut 2-5? Siis silloin Blues aikoin, kun Blues oli finaalissa Kärppiä vastaan 2007. Mä Junnu ihailin Raja Kelleri. Kaikkea puolet chatista ei olisi varmaan syntynyt silloin. Teemu! No miten ei Teemu nyt hei tee? Tän takia sä Teemu Ossi ykkösessä. Ai, nyt lipäs sormi kyllä. Hyviä tontteja ei ollut, nyt pitää löytyä ratkaisijat vaan. Tää on ihan meidän matsi. Ja Thornton. Ja Joe Thornton. Tulee sieltä niin. Ja noin. Ei mitään hätää. Thornton. Jumbojoe. Laittaa rystyltä tolpas. Totta kai. Lindholm. Ja Bondra! No meneehän se kun väkisin vääntää. En tiedä miten se meni. Voit soittaa vähän varria, että menikö ollenkaan, mutta siellähän se on. Tärkeä maali. Pelis mukana. Kaveri on ihan vastaantulija nyt. Ja sitten pannaan vähän isompaa voimaa peliin! Mikael Kurki oli kas toinen. Koputtaminen. Brykler, joo. Ben Eves, niin olikin. 4-4, Ben Eves. Vihu lahjonnut tuomarit varmaan champanjalla. Jollain semmosella. Kadri. Iso. Kiitos Pau 2 eurosta 50 sentistä. Nyt oikeasti hei. Ei voi nyt mennä heti. Nyt maalin jälkeinen vaihto. Aina paha lätkäs. Tarvitaan neloskenttä. Tai tulee ihan täysin päälle. Niin tiedättekö te mitä se meinaa? Se meinaa sitä, että Teuvo Teräväinen on läpi. Ja Teuvo! On se! Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? Hei, onko se comeback? Is it time? Is it time? Is it time? Is it time? Is it Is it? time? It is. It is. It is. Kuhta Parsinen Sidliikin. No sieltä tuli vähän hifkiä. Anderson. Niin kuin te tiedätte, mulla on silloin kun Espoo oli poissa liigasta, tuossa 2017 nyt niin 24, niin mähän seurasin tosi vähän liigaa, niin mä niinku oikeesti väitän, että vaikka niinku jos joku 2023 liigarosterit, niin mä ihan varmasti osaan nimetä enemmän vaikka 2007 jotain liigajengien pelaajia. Silloin mä muistan 2010 plus miinus, silloin mä muistan niinku eniten liigasta. Nyt mä oon pääsemässä siihen pikkuhiljaa tää Espoon mukana nyt taas. Viime vuonna kausarit ja nyt kausarit ja tänä vuonna tuun kyllä kattoo paljon pelejä. Pitää vaan toivoa, että Espoo pelaa hyvän kauden. Eikin mitä mieltä oot tosta Kaprizovin kieltäytymisestä sopimukseen? Niin se mikä se 16 milliä. Niin. On kyllä raju, mutta selkeästi se ei halua sitoutua ensimmäisenä free agent-klassiin, joka on ihan jäätävä. Ja se 16 milliä kuulostaa tosi isolta, mutta kun NHL-palkkakatto nousee, niin kaikki nuo NHL-starat tai noi ihan kärkiukat rupeaa tienaa jotain semmosia määriä, että en mä niinku sitä summaa enemmän mietti. Mä luulen, että se on Kaprizoville enemmän siitäkin, että haluatko se pysyä siellä Minnesotassa. Noniin, tarvitaan seuraava maali. Tarvitaan se pelin eka johto. Ikäviä toimituksia tulee viivasta. Kaveri on suoraviivainen. Bondra. Nylander. Bondralle. Bondra. Nylander. Ei vitsi kun meni ohi. Rob Blake. Taistelee. Rob Blake. Joo, viivan kautta. Faber. Laittaa Nylanderille. Voitais ampua. Nylander. Ja miten ei mennyt? Ihan auki toi etuyläinen. Blake. Olis voinut hakea melkein. Pitäisikö hakea viivasta? Rob Blake. Kattokaa tätä Rob Blakea. Mitä tää mies tekee täällä kentällä? Dominoi niinku ihan minkä pystyy. Ja Blake. Ai. Oikein kiinni se laittaa sinne. Itse mä vähän menin ohi. What? Mitä se pääsi tosta? Voi Jeesus siis. Hyvä mylly ja sitten tulee Teemu one-timeri. Persee. Noniin. Sitten tarvitaan taas 11 minuuttia kellossa. Hyvä peli ollut ekan jälkeen. Nyt vaan lisää vaan. Ei oo tulossa sieltä.
Carson. Päälle vaan. Stutzle. Iso koppi. Terve. Nyt oli Kölsikiltä ihan käsittämättömän iso. Ja Heatleyllä. Heatley. Neloskenttä. Ollut aivan yössä nelonen. Heatley. Ei vitsi. Hyvä Teemu. Teemu taas miten se sai se? Ai jaa, nyt oli huono puolustus. Tuo kaveri menee kyllä tosi paljon tonne viivaan. No joo, se tuli läpi jotenkin. Viiva kiivaa. Just näin. Vitsi, koko aika tulee viivaan nyt. Pitää olla hereä tossa. Fowler. Ja Fowler tee! Ei. 3 minuuttia. Tiukka peli. Ei vitsi, nyt oli huono taklaus. Mulla on syöttö pois. Ei ole laittamassa siihen. Hieno näin. Ja kakkos. Fowler ihan hapoilla. Ei sinne! Mihin se syötti? Ja Laine! Ei mitään! Ja siellä Jeremy Rowney! Come on! Ihan jäätävän iso tasoitus. Let's go! Laineella oli jäätävä tontti, mutta sieltä se kakkoskenttä kuitenkin vielä tontikin jälkeen. Teuvo Teräväinen, jäätävä passi ja siellä lepää. Iso. Ja nyt lisää tarvitaan. 3-3. Tasainen matsi. Mä lupaan, että Ihu ei ratkaise tätä viivasta. Tää menee koko ajan tonne viivaan, niin me katsotaan se viiva pois. Nyt! Ja Pate! Ei vitsi, miten mä en... No joo, nyt oli mun paha. Olis pitänyt tietää tuo. Kääntyy viiva. Jes, me tiedetään tää. Me tiedetään mihin se haluu. Just näin. Ihan ennalta arvattava pelikirja kaverilla. Ei mitään hätää tässä. Just näin, sinne Teemulla. Ja sit mennään. Teemu Selänne. Kymmenen sekuntia. 9. Carson. Ei siihen Faberille! Ui vitsi. Noi on noin lyhyt syötöt, mitä mä toivoisin. Ei oo aikaa enää. Toivoisin, että olisi pikkaseen parempia tossa pelissä. Tiukkaa on. Jatkoajalle. Kato tästä näin. Mähän yritän selkeästi tälle seiskalle tässä näin. Tohon semmonen pikkupassi, niin mä pääsisin yksin maali eteen. Ja... Sitten se hakee, luulee kai, että mä yritän tonne viivaan syöttää. Toi on niinku ihan käsittämätöntä tässä NRistä. Noniin. Come on boys. Ai, nyt on takis. Iso katko. Puolusta. Älä jaksa, että se jää siihen. Ei! Se on pitkä. Kyllä. Tiukka on. Noniin. Chara, tiivis paketti. Voitais vetää viivasta. Patrik Laine! On! Laine! On se äijä, kattokaa nyt sitä. Siis ihan sairas äijä. 82 overall, pikku Chicagon +2 kemia siihen ja kaveri tekee ihan mitä haluu. Terve mikä matsi, oli ihan käsittämätön matsi.
Siis ette saanut rangaistusrulettia, mutta saitte kyllä käsittämätöntä viihdettä niinku peliltä. Joo, nyt mä katson ne pisteet ja taktiikat ja nyt mä voin näyttää. Tosiaan näissä rangaistusruletti-liveissä, niin joka peli, minkä mä häviän, niin tulee joku näistä rangaistuksista. Eli pelaajan pikamyynti, giveaway, tabaskushotti tai sitten toi kysymysmerkki. Kysymysmerkki pysyy aina tuota. Se on aina niinku muuttuu joka livessä. Tässä ekassa livessä mä nyt haluan vaan teiltä ideoita sit, mitä kaikkea siinä voisi pyöritellä. Kakku tämmönen iso seteli. Iso seteli. Teetkö maalin? En. Teen. Pate. Marko, kiitos 2 eurosta. Ai vitsi, on se rinnas siellä. Tämmöstä patea me tarvitaan, tiiäksä. Tämmöstä pateisväkää me tarvitaan takaisin tähän meininkiin. Siellä se on omalla tontillaan ja sinne kilahti. Bang. Plattaa tänään. Joo, 1 peli vielä. Mä voin näyttää sen rankinkin, moni kysynyt sitä. Mä oon jossain kullas nyt ollut. Oot hyvin kyllä mennyt matsit yleisesti. Tosi... Kakku tämmönen iso seteli. Kulta 2. Eetu, kiitos paljon eurosta. Iso kiitos Eetu. Eli kohta ollaan 3. ja tosiaan tänään 7, niin nää menee nolliin nää rankit. Eli periaatteessa nyt tässä ei ole mitään sitten oikein pelattavaa enää tässä vaiheessa muuta kuin tää rangaistusruletti mulle. Mutta mä näytän teille ne pelaajien pisteet ja taktiikat, kun niitä on moni kysynyt. Ja tietenkin hyviä apuja teille, jos hommatte tämän pelin, niin näette vähän esim. Millä mä tykkään pelailla. Eli mulla on 1. maalin edusta taktiikka ja 4. maalin edusta. 2. ja 3. on maalin takaa. Eli 1. ja 4. me saadaan jengiä maalille ja 2. ja 3. sit erän niinku puolesvälissä, niin saa vähän enemmän sieltä maalin takaa pyöritystä ja saa vähän enemmän sitä syklepeliä mukaan, että me ei koko ajan olla menossa maaliin eteen. Mutta maalin ne maalit tehdään. Mä selitin silloin ekas huttilivessä, että mitä nämä kaikki sliderit meinaa, niin mä en nyt selitä näitä uudestaan, mutta mulla on kaikki täydessä. Käytännössä nyt meinaa sitä, että sun pelaajat on vaan tosi aggressiivisia, mahdollisimman aggressiivisia. Liikkuu tosi paljon, hakee paljon laukaisupaikkoja, menee päätyy viivan jälkeen, käyttää paljon energiaa, menee laukausten eteen. Puolustuksessa sitten päinvastoin, eli mä haluan, että puolustuksessa mun pakit ei nouse yhtään, koska se on niin helppo tässä pelissä vaan luistella NR:issä bottipakkien ohi. Mä haluan, että ne puolustaa mahdollisimman syvältä, että vihu saa vähän läpäreitä. Ja tää nyt on semmonen, että kuinka paljon sun pakit nousee keskelle hakee vetopaikkoja. Mulla on se aika alhaisessa, koska mä en halua, että mun pakit nousee liian pitkälle, sit tulee joku menetys tai veto ei mene sisään, niin sit tulee kaveri 2-1 toiseen suuntaan. Ja tässä on nämä hyökkäyspään strategiat. Eli siis aika tämmönen vähän miksi passiivisuus ja agre. Normaali vetäytyvä, vähän passiivista, mutta kuitenkin vähän karvausta. Ja sitten kaikki peli hyökkäyssuuntaa, että mun pelaajat... Toi ainoa taktiikka, millä sun pelaajat koko aika pitää liiket hyökkäyssuuntaan. Se on vähän riski, mutta mä tykkään niinku hyökkäyspäässä siitä. Noniin, ja hei, 1 peli vielä. Ensimmäisen viikon rulettia jäljellä. Mä lupasin vielä näyttää ne tiimipisteet tästä näin. Näette kukaan tehnyt mitäkin tehoja. Just tämän tiimi meni aika lailla uusiksi, että täällä ei niin moni pelaaja ole pelannut kauheasti pelejä. Selänne, Chara, Laine ja Faber on ollut jengissä koko aika. Kattokaa nyt Lainet, 19 kaappia. Ja Teemu Selännehän piti olla tämän pelin paras kortti, niin kuin tähän alkuun. Tuolla +2 sillä on 96 nopeus, 88 kokonaisuus. Se pelasi mulla 19 peliä ykköskentässä. Ja miettikää, sillä on 19 pistettä. Ja mun Patrick Laineella, joka kaikki saa ilmaiseksi sitä huti alkuun, niin on jotenkin 19 maalia ja 21 syötä. Siis Laine on ihan käsittämätön. Torttoni piste per peli. Ja näistä äijistä, jotka mä nyt hommasin, niin tosi vaikea vielä sanoa enempää, koska ne on pelannut nyt nämä 3 peliä, mitä tekin ootte nähnyt. Mutta Kölsikko on ihan uskomaton maalis. Ja tosiaan mulla on tällä kaudella 20 voittoa ja 1 häviö täällä ränkissä. Mulla on kyllä tosi hyvin mennyt. Tosi hyvin mennyt nämä gameit. Pitää jatkaa nyt tätä samaa. Mä oon jotenkin paljon iloisempi, kun mä livettelen kuin viime vuonna, kun mä voitan enemmän. Mitä mieltä KK:sta? PS syödään paskaa, ei se mitään. Siis KK ei nyt niinku Kouvola... Ollaanko me niinku ihan rehellisiä? Ei se. Tämähän on totaalinen farssi. Ei lähde mulla. Ehkä mä jätän siihen.
Mutta eiköhän KKO... Laitoinko mä ne mun playoff-paikalle? Laitoin. Kyllä KK playoff ei pääse. Mitä rangaistuksia ruletissa on? Siis ruletissa joka viikko mä pelaan 4 peliä ja nämä on ne mahdolliset rangaistukset, mitä voi tulla. Ja joka livessä siis, jos mä häviän enemmän kuin 1 pelin, niin max 1 rangaistus voi tulla per live. Sen mä unohdin vielä sanoa, mutta... Joo. Botit käyttäytyy eri tavalla paljonkin kuin viime vuonna, vai? No puolustuspäässä ne pelaa jotenkin. Mun mielestä ne on... Mulla on vähän helpompi ainakin itse ollut puolustaa. Puolustuspäässä ne pelaa fiksummin. Hyökkäyspäässä mä en nyt ole ihan hirveästi huomannut. Ehkä ne hakee vähän leveämmältä jotenkin. Hakee vähemmän maalia tää ja enemmän niinku sinne kulmiin ja näin. Tämmönen fiilis mulla on ollut. Käy kattoo, tuliko sulle XP-kortti. Okei, pitää katsoa tän jälkeen. Noniin, viimeinen peli. Viimeinen peli tähän liveen. Kaverilla on kiekko Espoon paida. Täytyy syttyä, mä oon kateellinen. Ja iso seteli tulee. Eikä oo KK farssi eki cancel. No niin. Ja Kouvola hyppää päälle. Hyökkää. Onhan se Kouvola nyt niinku ihan... Mitä hyvää on Kouvolas? No niin. Kiitos Paavo 2,50 sentistä. Jes, työnnäks mä? Joo, työnnä. Ja Pate, siis kattokaa nyt tätä äijä. Tää on ihan uskomaton kaveri. Mulla on varmaan koko vuoden tää äijä mun ykkösessä. Kun ja jos siitä tulee näitä korttien kehityksiä. No onpa vaikea peli. Ja eihän se on nytkään siis... No itse asiassa se on koko vuoden ollut vielä kakkoskentässä ja se on tehnyt melkein maali per peli. Kakkoskenttä ja Pate lainassa. Se yllättää sieltä aina kun ekat äijät lähtee pois. Ja Kölsik, kattokaa nyt mikä kassarike mulla on. Ihan käsittämätön save. Hyvä koppi. Noniin. Sitten. Kenttien vaihdot. Lindholm. Chara. Onko Mikke? Ei vitsi mä yritin Mikkeä keskeltä. Se olisi voinut olla siitä. Mursu. Ei oo Mursu tulla siitä. Hieno. Sitten kyllä Espoon paidolla. Nyt eteen. Hieno Reinhardti. Onks mun neloskenttä ei tämän maaliakaan tänään? Tarvitaan neloskentät näyttöä nyt. Siellä on kuitenkin kova äijä. Siellä on Reinhardti, Thomasia ja Reinhardti. Ja Reinhardti yritti tehdä työtä käskettyä. Se ei... Lindholmi. Mulla on keskeltä. Ei hätä. Ja viivaan tulee. Just näin. Nää on kiinni. Oi mikä snaippi. Kypärätön äijä. Oli muuten aika hieno maali. Ehkä minäkin itkee, mua ei kiinnosta. Oi. Kouvola sai kyllä tarpeeton vähän äsken. Vai oliko se tarpeen lista? En tiedä. Mä jätän sen ilmoille. Faber. Thornton. Bondra. Noniin. Mulla oli visio tänä vuonna, jos mä kiertäisin blogeja yhteydessä noi kaikki pelit. Noi kaikki liigapaikkakunnat. Niin. Pääsekö mä Kouvolasta sitten enää pois? Tiiviso, just näin. Ja kakkoskenttä. Second line. Anderson. Hana. Aika hyvin. Hetkinen, Rasmus Anderson näyttää joltain ihan niinku Cale Makarilta täällä. Aika hyvin päästi. Mistä sen pelaajapikin löytää? Pelaajapikin. Mitä tarkoitat? Ekin lempimestisjoukkue. Kyllä se on tällä hetkellä ketterä, ihan koska Jimi Rönkkönen pelaa siellä. Minun ystäväni.
Katsotaan tosta. Teemu. Katsoo muuten väliin näitäkin videoita. Terkut Rönkkäselle, jos oot siellä ruudun takaa. Musta häkki. Pääset liigaan joku päivä. Rönkkönen ei mikään turhaa ja valittiin viime vuonna. Oli ainakin siinä Mestiksen viihdyttävin pelaaja äänestyksessä. En mä tiedä, ei tainnut voittaa sitä. Täytyy sun selvitä Poristakin. No, mut Poriin mä lähden vähän positiivisempi fiiliksi. Ihan sen takia, että mun koiraa Porista. Mä yritän. Paljonkin päättyy tänään HIFK Espoo. Mä sanoin, että 3-2 veikkaus on itsellä. Espoo hakee varsinaisella. Mut nyt niinku ihan niinku täysin rehellistä puhetta, niin Espoon pitää parantaa ihan törkeesti ekasta pelistä Pelsuun vastaan. Oli siis aivan käsittämättömän huono matsi. Pelsu olisi pitänyt voittaa varsinaisella vähintään jollain 2-3 se peli. Oli ihme, että Espoo sai pisteen sit matsista. Ai. Ei oo menossa tuolla. Ei oo, et oo tulossa siihen. No niin, kakkoskenttä. Me tarvitaan, kyllä te tiedätte ketä me tarvitaan. Laine. Teuvo. Ja mut me tarvitaan myös Jeremy Roenicia. Roenic hienosti Teuvon passista. Siis tää Chicago-kenttä. Chicago plus Laine. Teuvo, Roenic, Pate. Tää on mun paras kenttä tällä hetkellä. Tuntuu, että tekee kaikki mun tärkeät maalit. Viime pelissäkin eikö se ollut just oli? Se oli tää sama kenttä, joka tasotti viimeisellä minuutilla ja Laine laittoi jatkoajalle kiekon pussiin. Ja tässä pelissä 2 ekaa maalia, Chicago-kenttä. Ihan ylivoimainen tää mun kakkoskenttä tällä hetkellä. Pate. Mä en tiedä, pitäisikö mun hakea enemmän noita raitin senttereitä. Kun mulla oli viime vuonna sama, että kentät, missä oli raitin sentterit, niin mä tein eniten maaleja niillä. Ja Teuvo. Olis muuten ollut maalissa, jos Teuvo ei olisi ollut siellä edessä. Perseellään. Hyvä koppi, Gölsik. 3. kenttä. No niin, Teuvo pois. Laitat pienemmät housut sit sen ensi kerran. Iso seteli. Granlund. Ja iso seteli tulee. Ja Mikke Granlund ei tee! Vihulla ei riitä. Just näin, ei riitä. Johtuuko paidoista? No niin. Riley. Granlund. Noniin. Kiitos Paavo paljon. 2 eurosta 50 sentistä. Saat mun lempi Kouvolalainen. Smith. Iso blokki. Ja Chada hoito. Tiukka puolustus tässä näin. Ja näin. Ja 4. kenttä. Nytkö me saatais siltä 4. kentältä niitä pisteitä? Olisiko vihdoinkin? Hiitli. Reinhardti. Ja nyt oli hieno maali 4. kentältä. Hiitli laittaa Reinhardtille, joka laittaa Thomasille ja siellä lepää. Come on. Hieno ja hyvä vastari. Ja toi on just kun mä kerroin teille, että mä pelaan tuolla kaikki peli hyökkäystaktiikalla, niin toi auttaa tosi paljon siihen. Yritän keskittyä. Tossa viivan jälkeen kun mä menin, niin mun kaikki pelaajat meni niinku ylöspäin. Niin mä sain parilla passilta takatolpa auki. On tiivis paketti. Mun pitäis vaan enemmän ottaa syötö edes, kun jengi tekee noita kaarroksia, niin mä jotenkin liikaa reagoin niihin, kun pitäis vaan pysyä sen linjalla. Syöttölinjalla. Nyt on lähty takis. Kato, kun olis pudonnut, olis ollut muuten ihan käsittämätön. Ja 4. kenttä. Hiitli. Hiitli hakee etuseen, mutta ei uppo. 7 sekuntia erää jäljellä. Ei oo aikaa enää. Ei riitä mitenkään aika. 2 sekuntia. Ja kaveri menee paitsi jo. Minkälaiset asetukset sulla on tässä NRissä?
Mä just näytin ennen tätä peliä, jos striimiä kelaatte taaksepäin, niin näytin noin mun taktiikat. Mä en nyt uudestaan niitä tässä näytä. Niitten lisäksi niin mulla on 100 syöttöapu, mä pelaan skillstickillä ja klassisella kameralla. Eikä muuta tarvitse tietää. Mielipide Roki. Ei oo kyllä, ei oo mitään mielipidettä. Ainoa mikä mä tiedän Rokista on se, että ne pelaa Rovaniemellä ja niitten logo on semmonen sinivalkokeltainen. Eikö? Miten miehellä sujuu? Hyvin menee, hyvin menee. Tää nyt on viimeinen peli. Tämän päivän rulettiin, 4. ja viimeinen matsi. Ja hyvät näyttää, 3. erää mennä 2 maalin. Jossain. Peli toimii. Pitää toivoa nyt, että... Siis tähän asti, niin tää on niinku... Tuntuu tosi hyvältä mulle tää peli. Pitää vaan... Niinku... Siis peli tuntuu hauskalta, mutta niinku... Mä nyt enemmän puhun tästä omasta pelistä. Jos viimeinen ei sopinut mulle, niin tää NR kyllä tuntuu sopiva ihan tulosten perusteella. Nylander. Ja Thornton on kaunista. Joe Thornton. Ja siellä lepää. MP Tappara. No Tappara herättää ainakin jotain fiiliksiä, että se on ollut... Tappara oli pitkään mun toiseksi lempi jengi liigasta. Mulla on tuttuja paljon Tampereelle. Tykkäsin Tapparasta, mutta ehkä viime aikoina fiilis vähän laskenut. En oikein osaa selittää ja sit miksi. Mutta on kyllä Tappara niin kun... Jos mun lempiliigajengejä pitää sanoa, niin kyllä se top 5 on. Keskeltä vaan. Eteen. Kapku tämmönen No toi iso kyllä... seteli. Kiitos paljon. Vihu tarttis jukuripaidat, koska se on niin paska. Mitä? Jukurit catchaa vähän. Mitä ihmettä? Kiitos paljon päivän 2 euroa. No, oliko tarpeeton jukurin bussialle heitto? Kapku tämmönen iso seteli. Porilainen, turkulainen vai patelainen? Mitä? No patelainen ihan edelleen. Kiitos Marko 2 eurosta. Eihän toi olisi vertailu. Porilainen, turkulainen kuulostaa aika pelottavalta. Kumpi voittaa tänään, Kärpät vai Ilves? Käydään tämän pelin jälkeen toi liigakierros läpi, niin mä voin kertoa teille mun noi tulosveikkaukset samalla. Jos haluatte niitä vääriä tulosveikkauksia. Ai. Tai oikeet. Horton. Bondra. Mutta on 2 maalin peli, pitää olla hereä. Just näin. Voidaan ruveta vähän pyörittää. Tarvii heti tähän nopeat ratkaisuja, kun johdetaan. Bondra keskeltä. Ja Bondra on kaunista. On kaunista. Ohjaajalle huomio, että toi menee muuten maalikoosteeseen. Tää on ollut hyvä tää mun ykkönenkin. Nylander, Thornton ja Bondra. Ei oo yhtä hyvä kuin se mun 2, mutta tekee tääkin tulosta. Tuntuu, että nää 2 kenttää on kantanut mua tänään. Noniin, joitain 30 jäljellä. Nyt vaikuttaa siltä, että ensimmäistä rangaistusruletit selvitään ilman rangaistusta. Teemu ampuu. Etukulma. Tiivis vaan. Voidaan ottaa alta, ei tarvii riskeera. Vähän voi antaa painetta. Hyvä Teemu. Ei saa liikaa passivoitua. Pate, tatsukki. No joo, nyt oli... Vähän huonosti päästin tohon keskelle. Vastustaja takas 2 päähän. Tiedätkö Eki, että seasonin vaihduttuu, tuleeko uudet ketjusynergiat? Joo, ne ketjukemiat menee uusiksi, kun tulee uusi seasoni. Mutta en usko, että seasoni kyllä vielä vaihtuu. Totta kai ne muuttuu, eihän ne voi samoin olla koko ajan. Sehän menisi aika tylsäksi. No joo, miksi mä heitin ton peliin? Meillä on onneksi veskari, niin voi vähän kikkailla. Jano. Ja Heatley. Reinhardti. Mitä? Mihin toi jäi oikein? Jano.
Lindholm. Thomas. Robert Thomas. Laidasta. Maalin taakse. Reinhardt. Ihan päässyt tosta luikertelemaan. Ja Chara, kattokaa nyt mikä isäntä. Ei tarvi kun Chara laittaa mailla pitkälle. Toi tikku kyllä ylettyy joka paikkaan. Ja Pate. Ja Pate. Ja Pate. Onpa vaikea peli Patelle. Onpa vaikea peli Patelle. Onpa vaikea peli Patelle. Roenikki yrittää laittaa siitä. 25 sekuntia. Roenikki. Löytettäisikö me se Patrick Laine? Oho, nyt laittoi Teuvo kyllä semmosen no-look rystyläty, että... Oli kyllä Teuvon brändin mukainen toi syö. Ja Teuvo. Ei pääse. Ei pääse. 13 sekuntia. Hyvät näyttää. Sinne laitaa. Laine. Käys Laine tekee vielä. Ja Pate. Snaippaa. Hei, loistavaa. Ensimmäinen rangaistus ruletti. En tiedä, onko kaikki siellä tyytyväisiä, mutta ilman rangaistuksia mennään. Hyvä, hyvä, hyvä. Mutta niin kuin mä lupasin tähän streamin loppuun vielä, niin mä kerron teille mun liigakierroksen veikkaukset. Paljon tulee päättymään. Mä kaivan täältä liigakierroksen auki, niin voi heittää veikkaukset siihen. Ei olla tyytyväisiä. Mut tiistain sit kello 3 seuraava rangaistus ruletti, niin ehkä näette. Silloin sitten. Alright. Mä laitan vielä vähän suuremmaksi tätä, niin tekin näette. Mä tiedän, että ette näe vielä mitä. Tosta lähtee. Noniin. Täältä näkyviä. Tämän päivän liigamatsit. Nyt tulee ihan rapid fire. Jyp Jukurit. 5-1 Jyppi. Kärpät Ilves. Aika paha. Eiks molemmat hävinnyt avauskamppailunsa? Eiks Ilves hävinnyt avauskamppailun? Hävisi jo Jypille. Kumpikin etsii sitä ensimmäistä voittoa. Mä sanoin, että Ilves voittaa. Ei Kärpät. Kyllä Kärpät voittaa tän peli. Kärpät voittaa jatkoajalla 3-2. Saipa KK. Mielenkiintoista. Paljon puhuttiin Kouvolasta tänään. Mä sanoin, että 2-1 jatkoajalla KKlle. Sitten Sportti Tepsi. 4-1 Tepsi. Mä luotan Tepsiä tänä vuonna. Ainakin playoffeihin. Ässät HPK on mielenkiintoinen. HPK aloitti kauden aika hyvin. Eikö Ässätkin aloittanut? Ässät voitti 5-1 KK ja Ässät... Mitäs Ässillä meni? Ja kun niin Ässät voitti 5-1 ja... Mikäs toinen jengi oli? Mä unohdin. HPK. HPK hävisi Tepsille rankkareilla. HPK voittaa 3-0. HIFK Espoo, 3-2 Espoo. Toivo ajattelua. Toivotaan tapahtuu. Ja siinähän ne matsit olikin sitten tältä päivältä. Voitte kertoa vielä teidän veikkaukset kommentteihin. Mutta hei, mä jätän lähetyksen tähän. Tosiaan iso penkkiurheilu ilta tulossa. NR26 julkaisu, sitten Suomen korismatsi ja sitten liigakierros. Ja huomenna jäsenille kello 12. Jäsenlive, mä pelaan jäseniä vastaan NRiä. Että se on huomenna vain jäsenille kello 12. Ja sitten sunnuntaina kello 12 jatketaan striimien parissa. Sitten normihutin parissa jo. Sitten niin kuin aina sunnuntai-iltana mä laitan mun aikataulun sitten taas ensi viikolla. Ja ensi viikolla sitten lisää livejä niin kuin aina. Ja jos olette huomenna Espoo Ässät-pelissä, niin tulkaa moikka hallille. Mutta hei, ei mulla muuta. Kiitos paljon kun katoitte streamin. Ja hyvää päivänjatkoa kaikille, hyvää viikonloppua. Kiitti ja